kaksi maakuuliköysissä soi. Tuuli soi, läpi vaarojen viehorjaret, kennetä, kenties aaltojen alla on nähännetä. Meri musta kuin mykkyä en muusta, kuuliköysissä soi. Tuuli soi, tuuli soi, tuuli soi. Etkö kaipaa muuta? En mitään, niin kauan kuin sinä olet tuolla. Olen sinun ikuisesti, tapahtukoon mitä tahansa. Valitan. Mutta tahtoisin ensin suudella valheen pois huuliltasi. Täällä ei ole koskaan tehty niin. Ole sinä sitten ensimmäinen. Sinähän olet kauneudessakin ensimmäinen. No hyvä. No? Katsotaan mihin pystyt. Musiikkia! Ja niin kuin merta ihoa, niin naista on vihansa kuin emmensäkin yhtä vaikuvaa. Hiljaa! Minä kysyin, missä on Erkylän Helena, Vuomalan arvoisa valtiatar. Hän on tässä. Jos näytämme mun laulun.